Tämä on aina yksi episodi sitten, kun on justiin hiukset laitettu, mutta sitten on vielä paita laittamatta. Miten laitat, ettei mene hiukset huonosti? Muistatteko viime videossa oli nimittäin se "Ooh yeah" kohtaus. Nyt on sama, mutta mä tein väärässä järjestyksessä. Katsotaan. Ihan hyvä. Pesinkin eilen nämä. Welcome. Myrkylykkäs. Otetaan sitten ihan kiitos. Vihreät. Sisäiset demonit esiin. Maistuu jotenkin erikoisen ytäkältä. Niin maistuukin. Vähän sellainen pesuaine vairille. Onkohan tää vähän käynyt? Tuo lämpökaapissa. Jotain semmoista vielä käymistä on varmaan tapahtunut. Ihan niinku tässä olisi niinku voltteja. Tässä on herra, jota me saamme kiittää siitä, että me olemme tavanneet. Kyllä. Siinä on meidän Jukka Tantteri Movetronista. Jukka oli mun opettaja Virroilla musakoulussa ja hän pyysi mua jossakin kohtaa sitten Movetroniin soittaa kiippareita. Ja mites sitten? Se oli aikamoista historiahavinaa. Se, että me aina, miksikäs se oli toi Pörjepojat sanoi sua, että sä olet Mr. Turtle, mistä sä olet meillä Mr. Tinder. Niin kyllä, monta lempinimeä. Mr. Tinder ja Tinder. sit se tulee Jumalan kautta siellä Satama Openissa keikan jälkeen niin vakavana sanoo mulle, että hei, nyt mä oon rakastunut, mä menen naimisiin. Ja sitten helvetin monen Instagramin selaa. Tää on se tyttö. Ottakaa vähäkään, mun pitää mennä. Sille tielle se saatana jäi. Ja siitä on 8 vuotta. Siitä on aika lailla 8 vuotta nyt ja kiitos tosi paljon tästä. Että... Me päästiin just viime viikonloppuna fiilistelemään Kemin Sataman Openissa siitä. Joo, kiva. Joo, Ensimmäistä kertaa oltiin siellä esiintymässä ja oli kyllä Siellä on Päivi. Tuu säkin tähän meidän... Amor! Ihan muina aamoreina täällä. Silloin harvoin kun me nähdään, niin me ei voi edes vittu halata. Niin. Perhana, niinpä. Mutta siinä reissussa oli muutenkin kivaa. Sitten sen jälkeen kun lähdettiin Kemistä kohti Oulua, missä meillä oli hotelli, niin mä ajoin vahingossa harhaan, me päädyttiin Tornioon ja sitten siitä Haaparantaan ja käytiin jos taas vähän Mikalle nuuskaa. Ja niin mä ymmärsin, että eikä niin pieni vähän. vahinko harha. Ei, se oli jo ennemmin. Se oli eri reissu. Se oli silloin vielä, kun ei Tässä ollut... aikamoiseen reissuun oltiin lähtenyt. Siis monta kertaa olen miettinyt, että ei ollut mulla hajuakaan 2016 elokuussa Satamassa, että mihin karuselliin ja Tivoliin tästä niin tyttö joutuu. Mutta jos Pääsee. näitä Mikaelin hienouksia vielä jutellaan, niin me oltiin Salat julki. Yhtenä joulualla Himos-areenalla keikalla ja sitten sen otettiin vähän kippoa ja Mikaeli vähän tutkii sitten Google Mapsia, ettei tästä ole kuin 2 tuntia seuraavaan keikkapaikkaan. Nukutaan vähän pitempään, sitten yritetään herättää. Sä oot saanut niitä videotihkuja, missä me kutitetaan sun nenää ja sä lätkit naamaa itteensä kuorsaa. Ja sitten kun mä pääsen autoon ja laitan navigaattori, että tästä niin kuin Joensuuhun 6,5 tuntia. Keikka alkaa 5 tunnin päästä. Siis Jukka ja Päivi. Voi Eihän sanoa, toi ole että teidän kartturina toi ihminen. siis mikään ei ole muuttunut hänen kohdallaan. Siis sen eräänkin kerran, kun ollaan niin kuin myöhästytty lennoilta, junilta, YMS, että kello aina vähän väärään kohti herättää ja mä oon tottunut siihen, että siihen aina välttämättä luottaa. Pitää laskea muutama tunti siihen Pitää varoaikaan. aina laskea varoja, onneksi mä oon sen Mikael tajunnut. lisää. Joo. Mikael lisää, totta.
Mutta meidän pitää... 8 vuotta. Mieti. Miten voi olla? En mä tiedä, siis Facebookista tulee aina näitä muistoja, Niin. olit jonkun henkilön. Mitä vittua? Mitä 2 vuotta sitten? Niin. 10 Mulla on vuotta mielestä eihän se hujahtanut ole niinku jossain. mahdollista. Mieti edes 8 vuotta. Kuinka sä oot jaksanut? Sitä mäkin ihmettelen. En mä Sitä sulta mäkin. kysynyt. Niin sä voit puhua omasta puolesta. Eikö sitä mä ihmettelen kanssa, kuinka hän on jaksanut? Niin. Sitä mä tarkoitan. Okei. Oli todella kivaa. Yhdessä hetkessä kyyristyin omaan jalkoväliin ja oli sitten ison nuotin päätteeksi päässyt hieman pierua, niin sitten menin suoraan omaan jalkoväliin ja sen jälkeen se oli miellyttävää. Kiitos. Kiitos. Miten se Riha video? Mitä helvettiä? Tää oli siis Roope lähti rumpujen taakse samaa taas katsomaan. Mä vielä taputin sen niistä selkään, niin tää vittu huppos tänne sen paidasta. Runnin rokki. Oi helvetti. Ehkä pitää. Se on koko... Mä en ehkä ole ihan tajussani tällä hetkellä. Hyvä tyyli, oikeesti ihan mielettä tsemppiä. Ihan hyvää tulee. Oli, oikeesti ei Verta eka kerta. ihan tosi. Nyt mentiin ihan rajoilla. Joo, ihan varmasti, mutta ei se... Ei Nyt oli kyllä sellainen saatana. Miten Tiina jaksoi? Niinku ihan tosi hyvä. puolet ajasta näin niinku tähtiä ja siis pelkkää pimeyttä. Oliko timantteja? Timantteja totta kai. No niin. Ei ollut helppo keikka. Jalotiina ei näe tähteä, hän näkee timantteja. Oli pihtejä ja tälleen. And there's a difference. Mä en tiedä, että mitä niinku... Mä en Diamonds tiedä, and stars. mitä tuolla tapahtui. Se on, mitä täällä tapahtuu? Se tänne myös jää ois pikku joku tilalle jos yksin. Niinhän se menee. Oli kyllä siis... Aivan siis tajunnan rajamailla. Ihan siis Ihan sellainen, todellakin. että niinku ihan... Ei helvetti. Tää oli tämän kesän vaikein, Kyllä. mutta oli hauska. Oot ihan Hei! rallien kujamailla. Näkikö Joni vauhtikiihtyessä? Mulla meinas kipata oikeesti niinku pyörätuoliselän. Näikö sen? Joo. Sen jälkeen kun mä pyöritin ja sitten mä rupesin, niin mulla meinas oikeesti niinku kipata se selälle. Se oli niinku, mä kelluin Samaa itse. taivasta katsotaan biisissä. Niin mä otin sua kiinni tällä, että nyt loppu. Siis sä olit niin, siis siinä oli vesilätäkkö ja sä pyörit sellainen niinku ihan hulluna siinä. Sitä vesilätäköä mä en huomannut. Sä pyöritte sen ite niin lujaa. Eikö siis se ei ollut pyörätuoli, eikö se oli Ei ihan kun mä siis... menin siis mä olin sen jälkeen. Mä kokeilin, mä olin pelkästään tällä jalalla. Siis mä olin pyörin. sellainen, että nyt napsahtaa, nyt se on niinku kaikki ohi. Onneksi ei käynyt. That's it. Lähdetäänkö mä edessä, eiks joo? Brutaali. Sanot, että tää on brutaali työ. Siis silleen, että jengi varmaan ajattelee niinku oikeesti, että tää on niin hohdokasta. Ja tässä on oikeesti niin paljon asioita, jotka on niinku kaukana siitä, mutta eihän ne välity niinku yleisölle. Niin, Mulla oli välillä siis oikeesti, mä irtauduin mun kropasta. Mä en ollut niinku siinä paikalla. Mä käytin kaikki ne pienetkin energiavarat, mitä mulla tällä hetkellä oli. Ja sitten mä tajuan jossakin kohtaa, että mä en tajua niinku yhtään mitä tapahtuu. Mä en edes ole siinä niinku läsnä siinä mun ruumiillisessa niinku Tiinassa. Niin. Mä lähdin jonnekin niinku kauas ja katsoin ulkopuolelta sitä tilannetta. Niin. Ja Tiedätkö sä siis sen tuntee? no, mä olin varmaan aika lailla samoissa. Mut sitten kuitenkin oli semmoinen olo, että mä en halua pettää tätä yleisöä. Eikö siitä se on kiinni, että, Niin. että ei niinku halua. Tai siis,
Kaikki nuo ihmiset, jotka on tullut katsoa, ne voi olla, että ne on ensimmäistä kertaa tänä kesänä, ensimmäistä kertaa ikinä. En mä halua antaa niinku sitä murto-osaa itsestäni tai edes 95% itsestäni. Mä haluan antaa niinku 100%. Vaikka mä oon tällä hetkellä siinä kunnossa, että mä voisin antaa. Mutta silti se on pakko antaa. Kun ei ole mitään niinku... Että ei tässä ole sellaisia, että ei ole nyt, että oi sori, että mulla on vähän jalka kipeä ja anteeksi, että ruvetaan selittelemään yleisölle, että anteeksi, että nyt ei oikein jaksa. Ei se ole yleisön vika. Niin, ei olekaan. Ja tässä ei niinku vaan ole tekosyitä. Ja se, että niinku... Me halutaan kuitenkin antaa se kaikki. Se sitten, on kiinni. siis se olotila siinä kohti, kun sulle ei ole periaatteessa täällä elimistössä sitä 100%, mutta sä kaivat sen silti jostain, niin sä meet jo niin yli rajoilla niin sen jaksamisen, että jos se normi jaksaminen on sen 100 tai 110%, niin nyt sä kaivat sen vielä jostain sen niin kuin puuttuvan. Ja se menee jostain sellaisesta, että sä et käytännössä ole edes niin kuin elävien kirjoista, kun sä teet tota. En mä pysty tätä paremmin selittämään. Mutta se kertoo siitä, että kun meillä on tää niin raju tää intohimo. Ja on niin siis uskomattoman iso kynnys niin kuin peruuttaa. Ja me ollaan yhden kerran jouduttu tekemään se koko uran aikana, mutta silloin ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa, kun ei vaan tullut niin kuin laulajalla ääntä. Mutta toi on silleen, että huomaa, että toi ei ole, ainakaan itsellä se ei ollut täysin hallinnassa siis enää. Tuossa olisi voinut tapahtua paljon pahaa. Ihan sen takia, että sulla ei ole enää kontrolli. Sulla menee kaikki keskittyminen ja voima jotenkin siihen selviytymiseen. Niin sitten kaikki sellaiset turvallisuusasiat unohtuu. Niin. Mä en oikeasti muista tosta keikasta. Mä en muista juuri mitään. Ja mitä siinä tapahtui. Mä muistan vaan jotenkin välähdyksiä ja mä muistan, että mä pyörin. Ja mä ajattelin, että ei vitsi, että nyt vedetään, nyt taistellaan. Että se on vaan tunti. Ja silti oli hauskaa, mut... No, me selvittiin. Selvitään aina. Nyt nukkumaan. Hyvää yötä katsojat. Hyvää yötä. Sime Rock 2024. Tää on meidän 3. kerta, kun ollaan täällä. Joka kerta ollaan Sami Hyypiän kanssa vietetty aikaa ja se on aivan ihanaa, kun aina kun tänne tulee, niin tuntuu niinku kodilta. Täällä on tutut ihmiset ja ihana, että säkin oot aina täällä. Monesko vuosi sulle? No mulla on jo oikeastaan se sama, että 3. vuosi ja onhan tää ihan uskomaton. Niinku meille vieraille ja teille artisteille tää, mikä täällä on tää päkkäri rakennettu, niin ihan loistava kyllä. Tää on yksi kesän kyllä kohokohdista ja joka vuosi tänne tulee suu auki ihmetellen mitä kaikkea Sime on tänne keksinyt. Sime, sä oot visionääri, sä oot Nero. Ja täällä on kyllä artistien aika kiva olla. Tää on sellainen, sanotaanko aikuisten leikkikenttä. Jep. Mua harmittaa, että me ollaan tänä vuonna hyvin lyhyen aikaa täällä, että me ei ehditä hirveästi nautiskella näistä eduista. Mutta me ollaan aikaisemmin täällä tehty vaikka ja mitä, me ollaan oltu Tivoli-laitteissa. Miko on hypännyt bensiin. Hei, te kävitte molemmat silloin sen tuntin. Joo, se tuli homma. Meidät sytytettiin tuleen. Kyllä, molemmat kaverit perusjuttu. sytytettiin tuleen ja sitten ne heittäytyi tonne veteen. Semmosena tulisoihtuna. Ja kyllä mulla oli kyllä tänne tulo silleen, että mitähän se Sime on nyt keksinyt. Onko käynyt nyt En ole nyt kyllä mitään. Bensihyppy on sellainen, että en ole ikinä kokeillut. Mä en myöskään. Ja en kokeile. Siis mä olin silloin jonottamassa siihen, mutta Mikulle se meni just ennen mua. Se tuli niin huono olo, niin se sanoi mulle, että absolutely no, ei kannata. Mutta sitten mä jätin välistä. Nyt täällä on siis monsteriautoja. Ja tänä vuonna me ollaan siis ensimmäistä kertaa, voisiko sanoa, että pääesiintyjänä täällä. Meillä on viimeinen slotti ja se vähän jännittää. Se tarkoittaa sitä, että pitää kaivaa se joku ekstra 500% vielä jostakin. Se on pakko. Hei, mutta jännitys on hyvä. On. Silloin tietää, että antaa kaikkensa itsestään, kun jännittää. Me ollaan huomattu, että jos jännitys puuttuisi, niin sit jäisi latausta pois. Kyllä. Mulla oli aina silloin uran aikaan se, että jos mulla jännitys katoaa, niin silloin mä lopetan sinne paikkaan. Joo, mä noudatan aika lailla sitä samaa, että mä sanon yleensä, että tunti ennen keikkaa mä rupean kaivamaan sitä keikkaeläintä esille.
on kuralla. Ja Se on tuttu mullekin. Hyvin yleistä. Joo, oli pelit? No siis peli. Ennen piti käydä varmaan, olkoon sitten harjoituspeli tai mikä tahansa finaali, niin 5 kertaa vessassa ennen peliä. No se ei tietyllä tavalla niin mahtavaa kuulla, että on ihan yleinen Juu, vaiva. se on yleinen. Mutta silloin kun jännittää, silloin annat enemmän itsestäsi. Se on totta. Mut Simerok. Ja sanon Täällä. vielä, että 2021 me oltiin pienellä lavalla, siellä rantalavalla. Niin oltiin jo. 2023 me oltiin jo päälavalla, mutta aikaisemmassa lotissa. Ja nyt päästään pimeällä. Eli nyt tulee valoshow ja tunti 15 minuuttia vedetään ja päätetään nämä festarit tyylillä. Kyllä, ja tästä täysillä. lähtee bileet. Todellakin. Hei hei. Hei hei! Kiitos. Kiitos. Pääsee wakeboardaamaan kohta. Saunan kautta. Kyllä vitsi, tää Simenbäkkäri on oikeesti loistava. Tää on oikeesti ihan super. Mutta kun ei nytkään olla kuin se muutama tunti, niin ei ehdi tekee mitään. Ja viimekin vuonna tää jäi välistä, kun mä ajattelin, että keikö olisi ehtinyt. Mutta nyt ehtii. Tää on oikeesti Suomen parhaat backstage-puitteet heittämällä. Että pääsee wakeboardaamaan tässä kaiken keskellä. Ja joskus täällä on ollut benchiä ja ihmisen tuleen sytyttämistä ja ties mitä. Ja päästään vielä vetää headline show, eli koko festarin päätösveto, niin aikamoista. Ja kyllä niin kuin mitä kattelin videonpätkiä, niin on kyllä melkoiset bileet ollut täällä muillakin keikoilla. Että rima on niin kuin aivan taivaassa. Ja Antti Tuisku tulee katsomaan meidän keikkaa, hän sanoi sen äsken itse. Ei paineita, ei paineita. Sitten lautailemaan. Merok, Lapin paras festari. Nyt on tapahtumassa jotain absoluuttisen upeata. Oon käynyt helikopterin kyydissä, mutta tänään vissiin tämmöstä monsteria pääsee ajamaan. Ehkä vähän jänskättää, mutta se kuuluu asiaan. Tää on niitä juttuja, mitä voi sitten vetää pois sieltä listalta. Kato mitä äijä käy. Miten äijä käy? Onko sulla korttia tähän? Mulla on kaikki. Lisenssi löytyy. Joo. Mikä se on? Se joku M niinku monsteri, se pikku. M, mikä se pikku on? M. Pikku M. Onko se on pikku M? On mulla. Mulla on iso M itse asiassa, mä pääsen ajaa täältä. Mopokortti. Sitä ei tarvinnut silloin, kun mä oon niin vanha, niin mopokorttihan tuli vasta. Ai voiko tätä ajaa mopokortilla? M-kortti. Mulla ei oo mopokortti. Sä sanoit M-kortti. Ei mulla ei mopo ollutkaan. Mut tällaisen kun sais kuule kotiin takapihalle. Niin. Kyllä kelpaa. Kyllä kelpais. Mä odotan, että mä voitais sitä Ylivieska-kilpailusta vielä se traktori itselleni. Ai niin, Mulla on sitä ei ole vielä arvottu. Ei oo vielä. 50 viikolla joskus. Odotan sitä. Eikäs siinä sitten. Eikä siinä muuta. Rock and Olla roll. valmiita. Mennään vetelemään. Minkälaisissa huipuista laitteissa sitä nyt ollaan? Monsterit Oy kyydissä. Kyllä. Nyt on kiva. No, Monsterit yliopisto. Tää on kakkososa. Aha. Tuntuu, että siellä sataa vielä enemmän. Eikö sulla keikka vielä edessä? Oi saakeli. Mä haluun kotiin tämmönen. Tää oli helvetin hauskaa. Pidä nyt siinä vakana sitten kamera. Tää on niinku koko pressi. Rovaniemellä jos näin paljon on vaikea. Ai ihmisiä vai? No sitten. Olihan se kyyti. Harvoin pääsee monsteri-auto kyytiin. Mutta nyt on sekin koettu. Ihan pikkasen tärjistä. Siitä vaan. Siitä vaan ja tuota rengasta voit käyttää niinku kiipeämiseen ja... No niin.
Hyvä, hienoa. Ei uskaltanut paljon revitellä tossa kyllä, että kun aika pieni kenttä oli. No huhhuh. Kyllä lapset tykkää. Ne on kateellisia. Simerokin päkkäri. Sime on saapunut tänne. Näin. Sime! Lähes Jumalaa muistuttava mieshenkilö. Kruunu. Enemmän Jeesus kuin Joo. meissä on Jeesuksen kanssa paljon samaa, kun sekin oli spitaalista ja huorien kaveri. Oho! Me ei jo Simeä kehua tossa niin paljon, koska kukaan ei tee asioita niin isosti kuin sinä. Ja tänne on niin ilo tulla ja just silleen aikuisten leikkikenttä. Älä. Mä kävin ajaa äsken Monster Truckilla. Ja mä kävin wakeboardaamassa, eli täällä kyllä löytyy siis leikkiä yhdestä, toisesta ja kolmannestakin lähteestä. Mä kävin vetäsees jonkun rollomojito. Mut me ollaan siis ihan liian vähän aikaa tänä vuonna täällä. Et siis se on ainut niinku virhe, mitä nyt on tapahtunut. Meidän pitäis päästä nauttimaan tästä niinku ihan... Tää on 2 päivän juttu ensi vuonna. Kyllä. Mut mitäs sulla siinä? No tosiaan kun paikallista yllätystä olit pyytäneet Joo. ja se Lordin äiti on jo käytetty. No, se on Lordin äiti on yleisesti. kyllä festareilla ja tulee teitä moikkaan kun me saan sen kiinni. Ihan Niin mahtavaa. joo. Mutta meillä on nyt tämmöiset toisenlaiset paikalliset. Mitä siellä on? No katso. Tässä on Simerokki-paita ja niissä on paikat. Siinä on kaikki. Joo, siinä on, ne on paikattu. Ne on kato vanhat paidat teille, mutta ne on paikattu. Paikalliset. Jumala Paikallinen yllätys. Joo. Itse asiassa tämä paita on niin Mr. Lordin suunnittelema paita. En tiedä kenen on tämä mallikappale. Nyt on oikeesti ajateltu vähän niinku out of the box. Kaikki samaa kokkoa. Paikallinen. Tämä oli varmaan Tiina sulle, kun tässä oli tämmöset vekkaiset. Kyllä Tomi Putan sulle pienet shoutoutit, että on keksinyt Tässä tällaiset oli designit. erilaisia, että voitte jakaa sitten. Onkos tää sitten niinku meitsit vai? Joo, mun mielestä oli No täällä on tämmönen. Nyt on kyllä siis kirjaimellisesti paikalla. Paikallinen. Kyllä. Kukaan ei oo tulkinut tätä kohtaa täällä. Ne arvostaa ihan hirveästi. Kiitos. Neito nuori niin kuin kansanlaulu, vaatteen risuumiltaan. Ikkunassa kauniina kuin taulu, on hän ruusu rinnoillaan. Yöttömässä yössä näin hän valvoo, tuijotain tielle vaan. Haavekuva rakkaudesta palvoo, odottaen onneaan. Haavekuva rakkaudesta palvoo, odottaen onneaan. Norilla takas toinen säkeistö loppumassa. Hyppää joku 360. Mulla aukee takapakki täältä. Lentää patterit lattialle. Mä löydän sen siinä. Itse asiassa kakkossäkeistä mä löysin sen patterin ja mä toin sen niinku Jonille. Mä vittu pistäsin sinne. Meidän kuva ihan hoiti homma ja meni suoraan oikeinpäin. Mä pystyn jatkamaan keikkaa Kertsistä ihan täysin. Ja ei varmaan tullut ihan kauhean ohjelmianteja kuitenkaan. Tää ollaan ammattilaisia kuitenkin. Kyllä. On keikkoja ja sitten on vittu Simero. Siis ei tollasia bittejä ei tuu näkymään ihan hetkeen. Oli moshpittejä monta perkele yleensä. Oli aika helvetin isot ja jos joku sytyttää meitsää, niin se on tuolla. Ja siis ne vielä lähti oikeisiin kohtiin, ne oli isoja ja niin oikeesti halus tehdä sen. Ei tarvittu edes niinku kehottaa. Minä en ymmärrä sitä, mutta minä olenkin niin vanha pieru, ettei vittu tarvitse välittää. Oli kiva keikka, aika fyysinen kyllä. Oli fyysinen. Vähän harmittaa, että huomenna pitää vetää jo 3 uudestaan, niin ei voi lähteä vetää päätöjä tässä seuraavassa. Kyllä mä ainakin vedän pikku päädyt tänään. 707 kaloria. Ei otetaanko? Simerok? Kenetään Sime? Jumalauta, oli hieno, eikö? Otetaanko vielä kertaalleen Simerok 3. Mulla hajois housut haaravälistä, ei se mitään. 3. Simerok. 1, 2, 3, Simerok! Fuck yeah! Simerok, aina luistaa.